Tervetuloa kuuntelemaan Alavuden öljynpuristamo Oy Oy:n kehitystyöstä vastaavan Tuomas Olkkosen ajatuksia vastuullisesta johtamisesta ja siihen valmentavasta valmennuksesta, johon hän on osallistunut. Valmennuksen on rahoittanut Euroopan sosiaalirahasto ja se toteutettiin Seinäjoen ammattikorkeakoulun pienet vastuulliset yritykset -hankkeessa. Minun nimeni on Aila Hemminki ja toimin Pienet vastuulliset yritykset hankkeessa asiantuntijana. Tuomas Olkkonen Alavuden öljynpuristamo Oystä, tervetuloa. Kiitoksia. Mukava, mukava olla täällä läsnä. Tuomas, miten sä löysit tämän valmennuksen ja miten päädyit siihen osallistumaan? Muistaakseni hankkeen tiimoilta ollaan oltu Alavuden öljypurista mua yhteydessä silloin 2021. Ja varmaan Hanna meiltä välitti, välitti tietoa mulle ja kiinnostui sitten kovasti. Ja sen takia sitten päätin lähteä, lähteä mukaan. Eli tämä vastuullisuus oli askarruttanut mielessä jo, ja nimenomaan vastuullisuus ja yritysvastuu, että että mitä, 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 nämä, ovat, ja kaipasin, kaipasin siihen tietoa ja opastusta, niin tota, tuli sitten todella, todella niin kuin hyvin oikeaan aikaan tämä hanke. Se on kyllä hienoa kuulla, että oltiin oikeassa ajassa matkassa ja, ja huomattiin ottaa yhteyttä teihin. No, millaisia muutoksia yrityksen johtamisessa on tehty viimeisen vuoden aikana? Onko sulla jotakin esimerkkiä Uh, ollaan alettu, alettu ainakin tunnistamaan asioita ja uh, on, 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 ollut muita sitten hankkeita, sellaisia, mitkä menee sitten enemmän sellaisiin ää, täsmällisempiin, muun muassa mm. niin kuin jälkeen, että mitä kautta ollaan sitten Y-hiilarin avulla ja sellaisen ympäristöjalanjälkilaskurin jala, avulla, avulla sitten lähetty, lähetty sitten sitten niin kartottamaan ja tunnistamaan että mitä ne meidän meidän niin sähkönkulutukset, vedenkulutukset, jätteenmuodostukset on on ollut ja ollaan ollaan niin kuin saatu sitten lukemaan, että, että tä, tätä niin kuin tunnistamista ollaan myös lähetty niin kuvaamaan omaa toimintaa ja prosesseja prosesseja paremmin ja, Voisi tässä ottaa varmaan esille ihan niin kuin laaduhallinnankin ja sitten niin kuin laatujärjestelmää ollaan myös, myös lähdetty, lähdetty rakentamaan. Ja muutenkin viestintää, viestintämateriaalia yrityksestä, että kaikkihan nämä nivoutuu tietyllä tavalla aina yhteen. Kyllä. Eli olin tuosta kuulevina, niin, että te olette osallistunut sitten yrityksestä muihinkin Seinäjoen ammattikorkeakoulun yrityskehittämishankkeisiin niin tämän vastuullisuuden eri osa-alueiden osalta. Joo, kyllä, kyllä ollaan, että nyt Joo. on ollut Seinäjoella niin tosi, tosi, hyvin, hyvin ammattikorkealla näitä, näitä, erilaisia hankkeita ja osa menee sitten yksityiskohtaisempaan ja sitten sieltä on, sieltä on löytynyt sitten myös sellaista mielenkiintoisempaa tai mielenkiintoista että, että mitä, mitä, on sitten, sitten ollut myös mukava lähteä kuuntelemaan ja mikä on sitten ollut niin kuin meidän, meidän, kannalta sellaista oleellista, olennaista, että, että, että se on ollut, ollut, kyllä tosi, tosi mukava. Eli nämä toimenpiteet, mistä te olette ja lähtenyt tekemään, ja niin, tuota, onko niihin ollut tällä valmennuksella sun mielestä vaikutusta, Kyllä, kyllä, että, että, siinä kohtaa, kohtaa kun tätä, tähän hankkeeseen lähti mukaan, niin, niin, koko yritysvastuu oli vähän sellainen niin kuin musta aukko tuolla mielessä ja on oppinut ymmärtämään ja jäsentelemään omassa mielessä paljon paremmin, mitä se, niin se vastuullisuus on yrityksen näkökunnalta, kannalta Ja sitten tietenkin niin ymmärtää se, että kuluttajalle vastuullisuus ojama voi olla niin aivan jotain muuta. Ja se sana jo pelkästään tarkoittaa erilaista. Et, et kyllähän se on, niin kun se on selkiintynyt, mitä se yritysvastuu on ja mitä sillä, niin kun, mitä sillä niin haetaan, niin totta, totta, kai se on niin tosi paljon, Tosi paljon vaikuttanut siihen, että miten osaa ja katsoo niitä yrityksen sisäisiä asioita. Joo. Sitten ihan tämmöinen kysymys, joka on ihan sun henkilökohtainen ajatus. Eli mitä vastuullinen johtaminen sun mielestä tarkoittaa? Ha, tämä, on, tämä on kyllä ihan mielenkiintoinen, mielenkiintoinen kysymys. että kyllä se on sitä oman toiminnan ymmärtämistä, sitten niiden asioiden tunnistamista sieltä omasta toiminnasta, se miten niistä viestitään, totta kai niin kuin haluaa viestiä niin kuin sitten mahdollisimman niin totuudenmukaisesti, että onko se sitten sitä suoraselkäistä pohjalaisuutta, myös samalla sitten niitä, että tunnistaa niitä, että mitä sitten voi kehittää ja sitten, että kyllä se auttaa, auttaa sitten niiden, tosin niiden kehittämiskohteiden tunnistamisessa ja sitten, miten toimintaa yleisesti ottaen kehitetään ja viedään eteenpäin järkevästi. Kyllä. Siinähän sitä on, justiin se tunnistaminen, kehittäminen ja eteenpäin suunnittelu oli ihan laaja-alainen ajatus sulla siinä. Ja sitten miten kaikki niin myös sitten niin liittyy toisiinsa ja se se, niin se jäsenteleminen, niin se, se on niin ehkä selkiintynyt sitten tämän tän hankkeen ja tiimoilta, että kun on, on sitä tietoa sitten saanut. Joo. Onko äh, vastuullisessa johtamisessa mielestäsi jotain haasteita ja jos niin, millaisia? ehkä nostaisin esille nämä termit, käsitteet ja niiden ymmärtämisen. Että yritysvastuu, vastuullinen yritystoiminta, että just tämä, että mitä se tarkoittaa. Ja sitten, mitä taas vastuullisuus on yksittäiselle ihmiselle ja kuluttajalle. Ja se, että Ehkä se, niinku, se vie, haaste sille viestinnälle ja sitten se ehkä se ristiriita näiden välillä, että sen kuluttaja myös ymmärtää, tai se yksittäinen ihminen tuolla, että kuka siitä asiasta lukee, että se yritysvastuu on se on omanlaistansa ja se välttämättä ei ole sitä samaa mitä se yksittäisen ihminen ihmisen niin kuin vastuu siellä omassa mielessä on että niin kuin se ja sitä kautta se niin kuin se haaste sinne viestinnälle että niin kuin se tai se viestinnän viestintä korostuu että sitä osaa tehdä sitten niin kuin oikein ymmärrettävästi ja nimenomaan sitä totuudenmukaisesti Se on kyllä ihan totta että että monta toimintaa on niin kuin vaikea viestiä niin, että se sitten ymmärretään ja tulkitaan oikein. Ja, ja sen takia tässä valmennuksessakin se viestintäosuus oli ikään kuin viimeisenä, että sitten niin kuin lopuksi paneudutaan siihen, että miten siitä voisi viestiä. Joo, kyllä. Onko sulla tai sun yrityksellä tavoitteita, vastuullisuuden kehittämiselle tulevaisuudessa. Joo, ja aika lailla niin tuossa viestinnässä ollaan ihan lasten kengissä oltukin. Totta kai me ollaan niin kuin aina meillä ollut periaatteena totuudenmukaisesti viestiä meidän toiminnasta, toiminnasta mutta, mutta nyt kun tämä yritys vastuu enemmän on niinku auennut ja käsitteinä niin tota, pystyy sitten sitä vastuullisuus niinku rakentaa ja ajattelemaan ajattelemaan niinku tämän pohjalta, pohjalta ja sitten että mitkä niistä meidän, meidän toimista nimenomaan niinku on sellaisia että et tota, tota, niistä niistä on sitten mukava viestiä ja tai niin kuin tunnistettuja viestiä ja mikä menee niin kuin vahvasti sinne, niin kuin sinne vastuullisuuden piiriin. Niin. Hmm. Sanoisin, että mahdollisuuksia on paljon, paljon kyllä tästä viedään tätä viestintää. Kyllä. Joo, ne ei lopu, ne mahdollisuudet ja sitten myöskin niin kuin velvollisuudet toisaalta. Joo, ei, ei, ei kumpikaan. Joo. Hmm. Ja <laughs> <laughs> Tässä on nyt tullut paljon, mutta vielä näin päin tämä kysymys, että oletko sinä saanut tästä valmennuksesta jotain uusia ajatuksia, ja jos niin millaisia? Haa. Joo. Tota, onhan tämä, että kun toi, mitä nyt mainittiinkin tuossa, että, niin että kun nämä ymmärtää nämä asiat ja käsitteet paremmin, niin, niin kyllähän mieli on niin sanotusti tuota, avoimempi, avarampi ja sitten tuota, kyllähän siellä pyörii, pyörii kaiken näköistä, kaiken näköisiä ajatuksia tosiaan, mutta että nostaisinkohan me sieltä jotain esiin, niin se, mä, eikä, eikä mun, eikä pitää käyttää vielä vähän aikaa siihen, että mä niin jäsentelen sitä, jäsentelen sitä niin paremmin, mutta että, äh, sanoisin näin, että tota, mieli, on, mieli on kyllä ruvennut niin kuin tämän tiimoilta laukkaamaan, laukkaamaan niin huomattavasti kovemm, kovempaa ja tota, mm. pystyy sieltä sitten, sitten kyllä niin kuin tota, tota saamaan kiinni niitä, että, niitä, että, mistä, mistä voisi niin lähteä, mitä voi lähteä kehittämään ja viestiä. Joo, ja sehän on jo, jo tärkeä niin kun asia, että on saanut niin rohkeuden lähteä niin niitä käsittelemään ja tutkimaan ja, ja, ymmärtää, mistä puhutaan, niin siinä on jo ihan iso askel tapahtunut. Joo, joo ja kyllä se, niin se tärkeä oli se, että niin nuo, nuo termit ja ne niinku avautu ja sitten missä, su, mi, mi, missä mi, mikä on suhteessa mihinkäkin ja tota, tota, niin, niin, ne, ne näen, sieltä niinku vahvoina joo. Merkittävinä. Ja kuvasit, joo, ja sä kuvasit aluksi, että tämä että oli ennen valmennusta, tämä koko käsite sulle niin kuin musta aukko, niin tuleeko sulle nyt mieleen, miten sä kuvaisit sitä nyt, onko se edelleen musta aukko vai onko se joku möhkäle vai onko se, Kyllä, joku Se on sitten se galaksi kaikki ne niitä tähtineen ja sitten vaan voit Joo. miettiä, että mihin suuntaan sitä pitäisi lähteä, että kun joka suunta kiinnostaa. Joo, tämä oli hyvä. Joo, No mikä siellä valmennuksessa oli? Tämä on taas meidän toimintaa, kehi, toiminnan kehittämistä ajatellen. Tämä kysymys vähän niin kuin viiritelty tänne loppuun, että mikä siinä valmennuksessa oli hyvää ja mitä meidän olisi pitänyt tehdä toisin? Ehdottomasti hyvää oli, oli että, että, näitä, sitä avattiin kuulijoille. Tätä, mikä tämä yritys, yritysvastuu on, mitä se pitää sisällään ja myös se, että on eri puhujia, hyviä puhujia, esimerkkejä, niin, niin oli todella, todella niin kuin mielen, mielenkiintoista, mielenkiintoista kuunnella ja se, että pystyy osallistumaan etänä, et varmaan itsekin on, on, osallistunut todennäköisesti Saksasta messuilta ja täältä Ivalosta ja ollut alussa ainakin paikan päälläkin. Että ja, ja, ja tota, kyllä sitä varmaan en tiedä, onko lentokentältäkin osallistunut. Että, että, että ei olisi niinku muuten, muuten niinku millään, millään, pystynyt tähän, tähän niinku osallistumaan. Eli se oli erityisesti oli tosi hyvää. hyvää ja, No äkkiseltään ei niin mitään isompia, isompia, risuja ei, ei ole tulossa, et, tulossa että, et, mutta myöskin se, että koska ponnistettiin sieltä musta aukon pohjalta, niin, pohjalta, niin koen, että olen, olen, olen saanut kyllä tästä hankkeesta, hankkeesta todella paljon. Hyvä. Mahtava kuulla. Se on kyllä, täytyy sanoa, että me olemme pahoillamme, että me ei pystytty niin kuin tarjoilemaan etänä. Ja <laughs> Mutta... saattaa vielä joku pitä vuotta mennä. <laughs> Joo, niin dronella tulee aika nopeasti sitten luultavasti. Luultavasti sitten on droneja, niin voisi tulla sämpylä lämpimänä. Mutta tuota, itse asiassa se olikin sun ansiota, että me avattiin se etämahdollisuus, koska meillä oli alun perin ajatus, että se on niin kuin vain lähivalmennus, koska se verkostoituminen niin kuin keskenään oli yksi meidän tavoiteelementti. Ja, ja tuota niin, mutta sitten, sitten kun sä, sä olit niin innokas ja haluttiin antaa mahdollisuus ja haluttiin ottaa sut mukaan, niin, niin, niin järjestettiin se etämahdollisuus ja melkein joka kertahan siellä olisi aina joku muukin, että, että, kiitos sulle siitä kehitysehdotuksesta. No, että se... mukava, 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 kuulla, että, to, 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 <coughs> to, että, että, oli hyötyä muillekin kuin pelkästään mulle. Joo, mulle, kyllä. mutta että itselleni ainakin niin se oli kyllä, kyllä erittäin, erittäin tässä, että pystyi olemaan mukana, että etänä pysty niin. osallistu. osallistumaan. Joo. Hyvä. Kiitos sulle Tuomas Olkkonen alavuuden öljynpuristamon kehityksestä vastaava, vastaava henkilö. Ja niin, ei muuta kuin lisää oppia ja, ja, eteenpäin. Hyvää kevättä ja kesää sulle. Näin teemme ja sitä samaa, sitä samaa sulle.